Moikka katsojat. Tänään mun tiimikaverit touhua täällä. Mitä toi oikein rakentaa? Sinä enää. Ainakin. Mikäs se niinku maino muuten tää peli? Tai mulla. Katsos kuka siellä. Näytävästi tuolla on sininen. Aha. Se on tulos varmaan. Pelaa ei oo varmaan tulos. Avu, tiimikamu. Samu, niinku, se kaatuu. Hou! Näittekö? Vain kaksi pelaajaa jousipyssyllä. Oh no. Tuli sit toi pelaaja. Hyvä. Se oli vähän. Ollaan saatu niitten liippu. Se on hyvä. Takas. Miten menee pelaaja? Miten menee pelaaja? Oho. On, no, ei mitään. Se on hyvä, kun ne sai sen liikkuun. Toi on ihan potti. Ei se oikeesti oo potti, mutta se oli kyllä ihan noobi. Nobro. Just liikkuun. Kautaneni.
Oi, tässä oli niinku yksi kuutio, mihin mä tipuin. Just tää se tiputti. Hetken punaisen lippu. Se on meidän lippu. Tämä hetken punainen on meidän lippu. Se on tuolla. Men. Eli se on pakko olla tarjossa. Se me täältäkin se leipu, kun siellä oli. Mä häiritän mun kamuja. Oho. Mä oon niin noobit on ränkkäännös mun kamui täällä. Oho, kuka se täällä? Hyvä. Mut täällä on toinenkin. Hei, nähtö, kato. Tuolla natto meidän punaisen lipun. Mä menen sen luokse. Eiku, hei. Takas. Sähne mun kamo häiritse, ota kombo. Kuule, ota kombo. Aha. No toi ei kyllä ollut. Miks sen nimi on Pro? 4834. Tää oli kyllä yhtään hyvä. Kattokaa nytte. Kattokaa nyt. Aina tykkää sitä, jos tiedätte, että toi on kyllä pro. Kun se niinku, sillä oli rautakamat, melkein täydet HP:t ja mulla oli vaan tämmöset ja vaan pudotin. Aina tykkää sieltä. Ajattelin, että se on niin, koska se on. Ja mitä sä teet? Ota kombo tyyppi. Nää on kyllä vähän bottei nää tyypit, tai ne on vähän ihan surkeita. Mä olin ihan hyvä. Oskari oli ihan hyvä. Kattokaa vaikka, mä oon kuninkaas kiinni. Mä oon kuningas. Kattokaas kuka siellä on, kombotaan toi. Mä oon kombo ton tyypin. Siellä on kaksi. Mä ärsytän. Sä ite halus. Hukus sinne pelaaja. Pelaaja hukkuu. Mä en tiedä, että sillä on timantti. Tänään laittaa tää. Tää on mukaan turvallinen paikka. No okei, jos näin niin sanoo, niin se on. Täällä ei oo aikaa olla kauaa, koska... Mitä nää on tehnyt? Nää on tehnyt jonkun... Gigabugaa... seinän tähän. On tehnyt jonkun gigabugaa seinän tohon. Sä et oo niin botti mitä silloin. Se rauta... tyyppi. Miks sen nimi on Miks sen nimi on tommoinen? Joku huonoin nimi, mitä voi käydä. Ainakin Jouskari on parempi nimi. Mitä toi jää?
Oh, luuleeko se? Ihan sama. Mulla on 4 sydäntä. Mene. No. Älkää antako sillä boostia, kun tehkää noin. Että se menee seinään. Siirry! Mä oon tässä 3 sydämellä ja mä oon tässä paras. Mä oon aina näissä paras. Noin, aina. Mitä auttaa näitä? Tuolla on rauta. Mitä säkin yrität siinä? Ei. Joo, sillä on... No bro, taas toi sama tyyppi. Haluttakaa nähdä, mitä sille tehdään. Oikeesti nämä mun kamut on botte. Eikö ne saa yhtään tämmöt? Siinä oli 2 kamua ja ne ei saa edes tota kaalas. Oikeesti, toi sai kombo tohon. Hei, täällä on pelaaja. Hei, mä sain meidän lipun. Menkää. Mitä toi nyt seisoo tossa, kun menkää sen lipun perään? Äkkiä. Eli kun ne saa sen. Se on niinku turha yrittää haastaa mua. Rautakamalla ei kannata mua kyllä haastaa. Rautakamalla voi lovittaa rautakamalla tyypit helpolla vaikka täällä kamalla. Kaikki vaan menee tänne. Kaikki vaan niinku menee tänne. Menkää. Kuka? No ne sai meidän. Meillä on onneksi myös niin piste. Toi on botti. Tai snoobi. Toi on noobi. Toi on noobi. Tulee pelaaja. Mene. Buga. Vede äkkiä. Ah! Tulee. Hyvä, ne pudotti meidän lippuun. Toi lähellä. Jaa, mitäs toi tekee? Ai se peläs! Se pelästy! Jos mä en ota niin paljon puolta. Tämä tyyppi mä voi hoitaa helpolla. Kattokaa nyt, se lyö mua niinku puulla. Se oli löin lähellä. Se oli niinku yksi. Toi pelaaja vähän noobi, kun se oli täydet sydämet ja mulla ei ollut ku nämä tavarat ja se oli täyden rauta ja se kuitenkin sillä on joku puol sydän. Nyt ihmetyttää vähän nää pelaajat. No niin. Oho. Mitä toi yritti edes? Toi joku ihan botti. Kattokaa mitä tälle hyppäskö se alas oikein? Mä saan sen tapon oikein. Mä saan sen tapon. Yes. Voi olla tähti pelaaja tai mikä se on. Et ammu. Se tuki 5 sydäntä. Ei oo, en mä näe. Hyvä, me ollaan saatu niitten lippu. Tuolla taas toi botti. Aina kun näillä ei oo mitään armoria tai rauta-armoria vaan. Niin siltä mä voitan ne helpolla. Jos on timantti, niin mä voitan niin helpolla. Mut niinku rauta ja niinku noi
sitten tuo nää nahka. Niin ne vaan voi tää helppo. Tuo yrittää mennä. Luuleks sä, mä ollaan sokee? Tää pelaaja luuli, että me ollaan sokee. Ota kombot. No, et saanu ihan muuta, mutta sä et tuolta mun kamulta. Tuolla mun kamulla on timanttikamat. Oho. Mä niinku voitan kaikki muut helpolla, vaikka ilman timanttikamoja. Niin sen takia mä en kerää mitään hyvää kamoja. Kun mä kuitenkin voitan ne helpolla. Siniset yrittää valloittaa meidän taloa. Tai tätä. Sinetkä pohtit. Ootalot timanttikamat. Se lyö mua kirveellä. Mene. Se meni mun trolliin. Ahaa. Oho! Like stone pelaaja. Toi pelaaja on kyllä ihan botti. Sen kun ei pysty tappaa yhtä nuuvia. Yhtä pelaajaa, millä on vain nahka. Kuka on pro? Älä nyt flexaa siihen, että saisi pro. Sä ite et voinut tappaa mua niinku kahdesta kerrasta. Niinku. No on se kyllä vähän pro. Ahaa, mä tapoin sen. Mä ryöstin sen tapun. Mitä toi tekee? Se vain juoksentelee täällä silleen. Kattokaa sitä. Oh. Hei sininen. Saat kombot siitä naamaa. On se nyt timanttikamah noin siinä. Eiks se kyykkää, luuleks et kukaan. Joo, ei kukaan näe sua. Oikeesti ei kukaan näe sua. Tu tänne. Se on tosi ärsyttävä pelaaja. Ärsyttävämpi kuin minä. Ottakaa nyt sitä. Tupaa, haluat kombot. Niinku miksi sen pitää olla noin monta kakkosta ja vitosta sen nimessä? Voisi olla vähän lyhyempi. Niin. Onneksi Jouskari on parempi nimi. Mitä mä ajattelin? 25252525. Mitä noobi toi? Se kuoli kolmelle tämmöselle, millä on nahka, panssari ja kypärä, niin millä oli täydet timanttikamat. Aika potti. Mä melkein kuoli. Hei, kattokaas, mun kamu pitää. Hei, mun kamu. Ehkä mä otan timantteja, jos sä kerran haluat. Mä ryöstän tää timanttikuutio. Antakaa mulle. Mä haluan ryöstää vaan timanttikuutioita. Mulla ei oo rautaa. Hei. Mä menen näyttää tuolla, kattokaa. Mä voin Otteko nähdä kombo? Mä voin näyttää teille. Mä näyttää teille kombon. Mä näytän tätä pelaajaa. Oho! Mä saan tehdä hyvän tällä. Ei, se oli tosi lähellä. Mene tekee sen kombo. Oo, ne sai meidän lipun. Nyt. Pitää mennä vähän nopeemmin.
Mä oon havainnut pelaajan. Ei! No mun hiiri on niin roskaa. Mitä mä voin taas kuvata tälleen Matti 25. Mä jaksan noin isoa nimeä. Oikeesti, se pitää... mä tapaan. Sä ite haluut tapella ja nyt sä et enää uskoa pelaa. Sä olis voinut lyödä mua yhden kerran, niin mä olisin kuollut. Onks se noin huono? Katsotko se tappoi mut 3 vai 2 kertaa? Ihan. Mun kombo tai jonkun kombo tai jonkun pelaaja. Joo, kattokaa, kuka kiipeilee täällä. Joo, nyt pudottakaa se siihen. Voitettiinko me? Meillä on... Mä sain kyllä 18 tappaa tossa. Tää on mun lempimappi. Mikä skini toi? Miks näillä on näin huonot skini? Mikä skini toi? Toi on alkuskini. No mulle tää ei oo alkuskini, mä sain sen kaupasta. Ja minne päin? Tonne. Mä ei oo ees aivoja. Ottakaa, mulla ei oo ees aivoja. Ei mä kun tää skini on aina niin potteja. Kun ei oo mitään... Niillä ei oo aivoa, niin ne on niin noobeja. Mä jaksan ottaa 15 sekuntia. Mentiin. Kattokaa mitä mä oon aina tehnyt. Ei, mä missasin sen. Mä olin joku eka kuka kuolee. Eiku en ole. Esimerkiksi on vaikea. Miten sun pitää niinku... Voit klikata väärinkin. Kato vaikka tohon. Onneksi mä voin tehdä vaan tälleen. Ei! Onneksi mä pääsin. Mitä toi kiipeä? Toi on hakkeri. Nyt se on mun kaimoni, ei se haittaa. Mä en voi tehdä sille mitään. Ne luulee näin. Kattakaa. Kattakaa aluksi. Mr. Beast. No et kyllä oikeesti. Katsotaan miten noi reagoi muhun. Tää ei reagoi mitenkään. Voi olla toinen tiimi. Siihenkin. Mä oon punainen oikein. Nää ne tietää, kun mä sain tuon... No toi ei ollu hyvä yritys. Se on mun arkku, mun nuoleja, mun nuoleja.
toi sininen on ihan potti. Ottakaa mitä me pitää tehdä. Hei, se oli sininen. Hei kun ei oo. Niin monta kädetsimiä kuin mä voin. Sitten mä menen taas tonne. Siin mä hakkaan nämä, että mä voin tehdä klatsia. Ja mä voin blokata joku vastustajan tällä, että se, se on tälle hidas. Hyvä, tää on tosi nopea. Tukaa nyt kuin nopea. Easy peasy. Toi pelaaja ei oo varmaan kattonu mun videoita. Kun ei se edes tiedä mun kanavaa. Toi on oikeesti, luuleeks toi et se voi voittaa mut? Mennään. Mitä Jari, mitä heittää ne keitä? Sori pelaaja, mä nyt menen tässä. Pelaajat. Ottakaa mun oikeesti, mä tarvitsen tätä rauhaa. Teen noin. Siin mä voin laittaa tälleen. Vai. Aaaa, mä en voinu. Sori, se pääs pois. Hyvä, että hyppää. Muuhan on hämähäkissä. Voin tehdä näin. Ei tehny mitään. Okei, mun pitää mennä. Otakaa kun nopea voi mennä. Aha. Toi pelaa tänne huupeja. Varsinko mun kamujaa. Mä aina melkein järjestetään mun kamui. Se on vaan niin hassu, kun ne rakeet. Kattokaa, 3, 2, 1. Mulla on tää nopeus. Oo, näyttäks se on kombon. Se olis niinku yksi isku, niin se olis tappanut mut. Mä vaan liian hyvä. Tipu voidiin. Toi mun kamu. Kattokaa vai. Toi oli, se oli melkein tappu. Missä nää pelaajat? Niinku nää pelaajat on ihan noobeja. Niinku toikaan ei voinut tappaa mua. Oho. Oikeesti. Noin. Menti. Jou, sininen. Meillä on nopeus. Ei se ihan. Kattokaa mitä mä teen. Tuolla on rautakamma. Mennään kamut. Rakenna, kun aloit sä. Vai toi nopeus? Sen takia.
Anna kun mä menen hoitelemaan se. Ottakaa kun mä hoitelen se. Sun kova. Oho, mä voin! Okei. Mene, ei ne tee, ei niille. Voit tehdä mitään. Okei, täällä on tappelu ainakin. Kattokaa noita tyyppejä. Oh my, mä tein ton nopeudella. Haluatko sä kombot? Miksi ton nimi on Pat? Pat 8007. Melkein bot. Bot. Tässä laittaa jonkun nimen. Semmoisen, että bot. Sitten kaikki on se, että toi on ihan bot. Okei, mennään. Nätti pelaaja. Tää on hyvä. Missä te ees ampuu mua? Kättäkää tolle. Mut tää on vähän hiljaa. Kun sä laitat tolle. Kätä sun taakse, siellä on pelaaja. Se on... toi ei oo... Tuo on Dreamskin. Dreamin hahmo. No en kyllä usko. Ei sen nimi ees oo. No en tee. Oh my goodness. Mene. Menkää suojelenkaan mut. Ootte liian huonoja. Mennään kattoo. Miten sä kehtaa mun kamuri? Ai! Mä menen tänne rakennuskorkeuteen. Tiimikamut vois väistää, niin me voidaan poittaa. Mä häiritsen niitä. Pikesti! Siirtykää! Siirry! Oikeesti. Mikä näitä vaivaa? Miten takia? Miksi ei voisi vaan liikkua siitä, kun anna minun tehdä? Ei tipuin, kun nää ei nyt riko sitä. Okei, menti. Haha. Te luulitte siniset, että voitte tulla tänne mukaan. Kyllä helpolla 1v2. Näitkö sä ton kompon pelaaja? Ei, se oli tosi lähellä. Eiku... Jää, vetä pois se. Se tippu voidiin. Me ollaan johossa, meillä on 3 pistettä. Ja niillä on vaan... Ai se on tossa, mä en nähnyt. Nyt mä en tiedä, että se on totta, niin hyvä. Nyt se on hyvä, koska mä en tiedä. Äläkää rikkoko nyt. Se niinku... Mä kyykkään, niin se ei näe mun nimeä. Se luulee, että toi pelaaja. Oh no! Mä menin sit täältä jostain muualta. On niin hyvä idea. Vähän menin sen takaa. Kattokaa. Nyt kun mä oon sen takana. Tää oli ihan roska.
suunnitelma oli liian hyvä vaan. Okei. Okay. Hei, pelaajat! Siirry! Siirry, kun mä näytän, miten se mennään ylös. Mä näytän, noin menti. Mitäs tää sininen tekee? Miten menee sininen? Mä oikeesti kysy. Mä luulin, että mä perittäis. Äppä laitoi ihan botteja. Yksi ainakin kuolee niistä. Niin se kuoli. Ei, se kuoli mulle. Mä saan varmaan joku 20 tappoa tän jälkeen tän peli. Tu oikeesti. Heippa pelaaja, heippa. Toi timantti. Nyt on vähän vihainen, kun se menetti sen timanttikamppeen. Ei varmaan. Se on timanttityyppi. Hello botti, hello botti, hello botti, hello botti. Niinku oikeesti vois antaa oikeempia vastustajiakin. Oikeesti, tippusko noi kaks vaan? Nyt ei vaan kiinnosta. Mitä noi? Noi rakensi kyläläisen talon. Jos tässä ei olisi Fatamagee, niin mä olisin selvinnyt tästä. Mä haluan mennä tuhoon niitten taloon. Tipu voidiin. Haa, se tippu. Mä haluan mennä tuhoon niitten kyläläistaloon. Tai sitten talon. Kova kaksi. Noin. Kattokaa, kuka siellä on. Sinisiä ylhäällä. No, no, no. Kyllä. Ei, ne tiesi. Nyt mä menen ainakin tuhoon niitten talon. Koska se tahtoo mut se pelaa. Se on kun täydet timanttikaa. Ui! Kaa nytte. Tää niinku... Voi sä kokonaisen kylän oikeesti. Jää. Pempuu. Tuleeks noin, et noin osaa komboa? Mulla on joku aimbot. Minne toi menee? Nauu. Andron Dragon. Huono nimi. Pelaat on ihan ärsyttävä. Mitä nää tekee tähän? Eikö sä osaa pelaa? Eikö sä tehty taloja? Ei oo aikaa taloja. Ahaa.
Then mennään katsomaan, mennään näyttää niille. Tää on sininen. Paljon saada vielä, mä haluun kombata. Haluun tehdä kombon niin johonkin pelaajaan. Mä näen pelaajan, mä menen heti sen luo, mulla ei kiinnosta rautaa. Kiinnostaa vaan kombota. Kattokaas, toi oli Lagine. Toi on Laginen pelaaja. Lagisen pelaat on pahi, kun ne voi niinku sille jotenkin. Toi ei ollut kuitenkaan kombo. Tää on kombo vähän niinku. Tää ei ole siltäkään mikään hyvä. No toi kompas mut. Kompas. Mut mä alan silti ahdossa, että turhaan nyt siinä nauraa sitten. Mennään komboon jonkun. Hei, tehtäisikö... Mitäs tapettais joku tota noin tuolla... Mikä toi on? Tuolla kädellä. Miettikää kuin hauskaa, jos joku timanttityyppi niin kuolis kädelle. Mä saan käyttää kuutioita myös. Rakennettisko Among Us tähän? Sitten kaikki on silleen... Mä en voi käyttää muuta kuin kättä. Toi oli pikku kombo. Toi oli kolmen kombo. Kattokaa katsoa, sillä on Laginen peli. Sillä on Laginen, se lagaa. Eikö se ole hyvä juttu, jos lagaa muille pelaajille, koska sä voit vaan niinku lähteä alkaa lentää silleen, niin sitten sä voit saada bänni. Niin joo. Ja kuitenkin sit se on ärsyttävää, kun sä et saa sitä tappua. Toi näyttää, mulla ei oo nuolia. Hei, Aasamo. Kun miettikää, että nää pelaaja, niin mun pitää tappaa joku taas käden. Kun miettikää, että pelaaja niinku kuoli kädelle, niin oli täydet rautajutut. Käsi on kyllä paras Minecraftissa. Kattokaa nyt, voin näyttää, miks se on. Timantti. Toi ei oo kyllä mikään paras, mutta silti. Mitäköhän mä sain timanttikypärä jossain randomarkissa. Joku on kuitenkin laittanut sen sinne. Tuonne spawnaa vain nuolia. Minecraft mutta lattia on laava. Tuhan nuoli, anna nuoli. Joku hetki, mulla on haastekin. Mä mennään komboon nyt täältä. Ouu! Ei ole skännät, että olis voinut selvitä, mut se olisi ollut aika vaikeeta. Now.
Haluan kombata jonkun täällä ylhäällä. Mä en ota mitään muuta kuin vakuutta. Ei oo mitään muuta, että mun on pakko hombo tai jonkun. Joku. Älä nyt! Mä autan teitä. Noin. Joskus, jos kyykkää punaiset tai millä on tommonen armori, niin se voi olla sininen, joka on vaan löytänyt ne armorit, niin aina koita, jos joku punainen kyykkää tai sun tiimistyy kyykkää. Tikapuut, se on huijaus, jos mä teen tikapuut. Ai kun ei olekaan, ei oo. Mä en voi nyt tehdä mitään noille. Ai! Se oli tosi lähellä. Mä näin uudelleen tuolta. Ei oo taaskaan mitään. Paitsi kuutioita. Okei, mentiin. Bele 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 bravo baby bu babi bu babi bu babi bu babi bu babi. Pelaaja. Me rikottiin peli, kattakaa. Nää rikko peli, kun ne laittoi oven, niin tää on yksi kuutio tässä. Mut tähän ei voi edes laittaa kuutioita. Me rikottiin peli. Katsoja, me rikottiin peli. Tai noin rikko. Mä mukaan mun rikko peli, kun se ovi ei, ei kuuluisi olla tossa, koska se on silleen. Ja tuottiin itse. Ota komboot. Ota komboot, jatka. Mä haluan saada pisteen. Saa mennä sinne. Heippa. Kaiva. Sä oot hidas. Yes! Me saatiin piste! Mä sain pisteen, jee! Tää pelaaja... Toi pelaaja oli kyllä ihan niipi. Mä niinku tyräsin sen niinku kädellä alas. Ja kuitenkin mä tyrän. Kesti, siirry! Älä kun mä näin. Voitko sä tehdä? Ai voi tehdä. Voin tehdä, kattokaa. Me näytään, me saadaan loput. Mehän voitetaan, kun me voidaan vaan mennä tänne. Ja mä kuitenkin voin kompoota nää kädellä. Ja kuitenkin mä oon niin hyvä leveli. Niin mä oon niin hyvä, tää on parempi kompo. Oh no. Big brain. Ei, se löysi mut. Miten se löysi mut? Okei, nyt sä käyttää muita. Ja se ois ollu hakkuimoisia. Mullahan on miakka ja mä oon paras pelaaja tästä. Siirtykää! Älkää tekin hyppikö! Tää on niin hätähousu, ja ne haluaa olla niin... Ne haluaa hävitä, niin saa pomppia tossa, kun haluaa.
Ottakaa vaan osun tänne. En osu. Tyh. Mä en osu. Enää voittaa nää pelaajat. Toi niinku nää siniset. No botteja. Siniset, oletteko kuulla? Te olette botteja. Tuo on mun rautakamut. Saadaan loputtomasti voittoja. Tänään mun tiimikamut tekee oikein. Hei, sulla on sininen. Tipu sä. Sä tiput ehkä kuule. Olipa sä tiput ehkä. Mä oon niin hyvä, että sä tiput ehkä. Saaduks me, että... Toi sininen ei oo tosi. En mä voi tehdä mitään. Mentiin kamut, me voitetaan. 5 pelaajaa vaan pitää saada pistettä. 5 pistettä. Se oli hauska parkour, mutta se oli aika helppo. Vaikea. Ei se ole kyllä aika yhtään vaikea. Mennään vähän nopeammin. Jes, saatiin piste. Ja saatiin toinen piste. Mä en nyt oikeesti halua mennä. Niilläkin on joku haaste, että ei saa käyttää työkaluja. Tuossa oli heti kolo, mistä sä voit vaan hypätä. Jee, me voitettiin. 19. Jos mä tein 19 saappaa, niin sitten mä tein 3. Tää on tässä sama mappi, mutta ei siinä. Ja katsotaan taas. Kyllä on blokka. Voi yksi voi. Maailmat kuutioon. Okei, vähän noin. En pikata tosta. Ritkes. Kattokaa mun näitä. Eikö mulla on 1800? Mä oon melkein 2000. Tätä mä oon duel. Eli melkein 100 000 kuutiota. Battle Arena Duels. Minä katsoin. Pitää saada 2000 tappoa. Hetkinen, kuinka paljon tappoi mä oon 50? Jos mä oon 50, niin jos sitten haluaa olla kaikissa 50, niin jos mä oon 50 ja mä oon vaikka toisessa 50, mut sit mä en oo enää 50, niin se silti lasketaan, että mä oon ollut. Niin, joo. Tarvii aika paljon taas pois. Eiku, ei tohon pitänyt. Jos se on mun pitänyt. Kuupa. Tällaisin mä pääsen ja... Joo. Enter. Toi. Pitää mennä Battle Arenaan.
Eli mun pitää katsoa, että kuinka paljon tappua mun pitää saada. Sitten. Tulon vain muuttaa. Pitää saada 100 000. Yli melkein pitää saada yli 100 000 tappua tässä. Ja mulla on vaan joku. Miks mä oon taas tässä? Hetkinen, miks mä oon taas tässä? Kuva. Noin. Käytetään tästä. Ai niin, mä unohdin. Miten niin mä en oo? No en kylttilaa. Niinku, miks tää ei mene Battlea Areenaa? Näin. Skywars. Mä katson mitä tässä on. 4. Tätä on tiimi. Mennään aluksi yksin. Me ollaan heti tää. Vau, tää näyttää tosi vaikeelta. Äkki, ota. Mä oon hidas. No tässä tosi hidas tässä, kattokaa nyt. Ette nyt ammu mua. Kohta joku on sillä. Okei, mennään. Mulla on parempi miakka mitä tuolla. Tuolla on oikeesti ihan botti miakka. Okei, okay,